Hyväntekeväisyyteen on kiva lahjoittaa. Näin on. Mä tiedän sen, että niin kun, se on sellainen asia, että niin kun, kaikissa meissä on sen verran hyvää, että pienikin lahjoitus, niin se auttaa tosi paljon. Ja tällä tavalla, kun teitä nyt siellä sattuu olemaan tälläkin kertaa aivan järkyttäviä määriä taas, niin kuin silleen, että vaan hiki puskee ajatuksestakin, että kuinka paljon teitä siellä on, niin se, että tämmöisiä paukkuja tässä tulee, niin mä takia tätä tehdään. Ja viimeistään se kiitos seisoo siinä sitten, kun käydään se lahjoitus myöskin ihan niin kuin konkreettisesti suorittamassa siellä kaupassa. Mutta joko mä nyt saan. No niin. Mä lupasin teille palkkion tästä hyvästä. Niin, kai me voitais maistella tällaisia. Mä tilasin tuolta Fatserilta näitä. Se sanotaan, että tämän pitäisi olla maailman kirpein turkinpippuri. Mulla on tällaisia myöskin maailman tulisimpia turkinpippureita tarjolla, jotka vedetään sitten ehkä tossa vähän myöhemmin lähetyksessä. Mutta tässä vaiheessa voitaisiin ehkä tempasta tällaiset naamariin. Ja katsotaan, mä en oo edes avannut tätä pakettia, minkälainen tää on, mutta tää oletettavasti on aika inhottavan makuinen karkki. Katsotaan mitä me tästä saadaanko me tätä pakettia auki. Mä oon vähän odottanut sitä, että me saadaan tämmönen spessu pidettyä ja joku tämänkaltainen tapahtuma tulee, niin sitten lähdetään näitä maistelemaan näitä tulisia ja kirpeitä karkkeja. Ja aloitetaan nyt näistä kirpeistä, koska niin kun mä luulen, että toi tulinen voi olla semmonen, että siihen tarvitaan sitten jo vähän se apuvoimaa myöskin. Mutta täällä mitähän täällä nyt sanotaan sitten? Katsotaas. Täällä on kolmenlaista makeista. Vihreä näkyy teille nyt mustana, koska green screeni blokkaa sen pois, mutta siellä on vihreä karkki, keltainen karkki, punainen karkki. Ja vihreä on selkeästi niin kuin laimein ja sitten punainen on jo semmonen, että niin kuin siinä niin kuin Raging Pink Pepper. Elikkä siinä pitäisi olla jo sitten aidosti haastetta. Joten katsotaan mitä sieltä nyt sitten tarjolle tulee. Aloitetaan tästä vihreästä karkista. Ja tässä oli mun mielestä olikohan tässä joku sääntö myöskin, että miten tämä homma piti hoitaa. Tässä on jonkinnäköinen challenge ja näissä on tietenkin aina. Katsotaan mitä täällä lukee. Täällä lukee että Joo. Älä anna lapsille. No en varmasti anna lapsille, joo. Saattaa aiheuttaa hikoilua. Niinpä. Pannaan tuosta yksi karkki suuhun ja katsotaan mitä alkaa tapahtumaan. Mä oletan, että tätä pitää jonkun aikaa varmaan pitää suussa. Joten vihreä karkki lähti suuhun nyt. Ja no joo, on tää aika imelä. Mä alkuun säikäsin, että tää on aika tulinen, mutta onkin vaan toi imelyys, mikä tulee tommosena ikään kuin niinku tulisuutena tuolta läpi. Ei nämä mitään hyviä karkkeja oo. Etes tää vihreä. Tästä on vielä nämä keltainen ja punainen olemassa. Hyi saakeli. Minkä makuisia. Wow. Onko tässä tosiaan... Hei, tossa on joku tommonen QR-koodi. Noniin, nyt ruvetaan puhumaan asiaa. Onko edes kirpeä? On tää... Ei tätä niinku huvikseen viisti syö. Mutta ei tää nyt mikään vielä... Sanotaan, että... Jos on syönyt kirpeitä karkkeja, niin tää on niinku semmonen... Samaa kirpeystasoa kuin mitä joku... Kirpeät ne... Mitä ne on ne... Missä X-karkit? Ne semmoset värilliset vihreät. Mutta että se kirpeys ei lähde mihinkään, vaan se pysyy koko ajan tuolla. Että se on niinku se ero, että nehän silleen on vaan pinnasta kirpeitä ja ne aika nopeaa menee se kirpeys ohi. Eli tässä tää pysyy kyllä koko ajan tää kirpeys. Katsotaan. Aloita vihreästä. Mene seuraavaksi keltaiseen. Jokaista pitää minuutti suussa ja sen jälkeen... eikä saa tehdä ilmeitä. Ahaa, no okei, no sitten mä jo feilasin tän. Sitten syö ja mene eteenpäin. Okei.
Ollaanko me nyt minuutti suunnilleen syöty tätä? Ehkä me ollaan. Se tähmisten pontikka, joo. Kyllä oli sisällä vielä jotain jauhetta. Noin. Sitten lähdetään seuraavaan. Vaikka tässä hikikarpalot tulee. Nää näyttää ihan tavallisilta turkinpippureilta. Tai niinku on saman näköisiä. No niin, nyt lähti ja sitten oliko se minuutti tätä pitää. No joo. On taas kyllä niinku asteen verran kirjempi. Tässä on joku parempi maku. Tuo toinen oli niinku ehkä omena. Tää on ehkä niinku... Mikähän tää on? Sitruuna ehkä? Voisi olla. Tää on varmaan niinku ihan samalla tasolla kuin jos niinku sitruunamehua varmaan niinku kiteyttäisi ja laittaisi suuhun. Mut kyllä tässäkin hikikarpalot tulee otalle. Jännä miten tommonen hirpeys aiheuttaa vähän samanlaisia reaktioita kuin tulisuus. Et sitä niinku... hikoilee ja alkaa tulemaan kuolaa suuhun aivan valtavasti. Ja sitten se tuolla niinku kurkussa tuntuu semmosella jännältä. Mutta... Eli tää on ihan... Tää oli jopa parempi kuin toi vihreä. Tuo vihreä oli niinku pahemman makuinen. Pureksimista. Ja sitten mennään tähän viimeiseen tiukkaan hettiin. Ja... Mutta ei näe mitään semmosia niinku... Näitä huvikseen söisi. Sen voin sanoa, että... Täytyy tykätä kirpeistä karkeista, että näitä viittii syö. Punainen näyttää tämän näköiseltä. No vähän niinku jotain tommoista pientä vaaleanpunaista pistettä olemassa, että oikein näyttää semmoilta myrkylliseltä. Katsotaan. Tässä on vähän samankaltaisuutta kuin joissain tulisissa karkeissa on, että alkuun kun se laittaa suuhun, niin tuntuu, että ei tunnu miltään, että ihan niinku suu puutuisi tavallaan siitä kirpeydestä. Kevyt aamupala, joo. Tässä nyt vielä tulee kevyt semmonen vatsahaava tästä. Mutta hei, mitäpäs tää ei hyvän tekeväisyyden vuoksi. Tämä oli muuten aika paha. Mitä täällä sanotaan tästä? Are you a true sorcerer of spice? Raging pink pepper is the ultimate sour and spicy challenge for those who dare. Ja, on kyllä. Kohta lähtee oikein maitoa Antin tapa. Olispa jäätelyä. Tän kanssa ei vielä tarvi mitään muuta kuin ehkä vettä. Älkää huoliko, näitä on vielä toiset karkit täällä näin sitten. Että jos haluatte, niin pääsee vielä maistamaan myöhemmin uudestaan, mutta... Tää viimeinen karkki oli paha. No se eka oli pahan makuinen. Toinen oli ehkä semmonen, että niitä olisi voinut vaikka... Tää on kyllä aika kirpeä. Nyt alkaa tuntumaan niinku tuolla kitalaissa ja kielellä. Tää oli aika raju. Mikäs on rahaa kerätty? Hei, se meidän pitää katsoa. Mä oon pahoillani, että ihan täysin reaaliaikaista tietoa ei välttämättä saa, koska Twitchissäkin on varmaan joku viive, millä ne tulee. Mutta toivottavasti tämä meidän karkkien maistelu oli semmonen, että se... Joo, nyt mä rupesin niinku oikeasti potkimaan, niin... Kerkes nyt sitten täyttää tuota pottia. Kyllä tänne on ainakin päivitettävää tullut.
Hetkinen. Aika rajusti ootte laittanut, hei. Aika kovia. Pistäisikö meidän potissa oli 37 ja 11 ennen kuin te rupesitte hurjastelemaan. Potissa on nyt 79 ja 32. 79 ja 32. Kuvitelkaa. Olette kohta kerännyt 100 se hyvä tekeväisyyttä. Ja lähtiä päälle taisi olla se. Ja mä luulen, että tossa ei vielä tässä ole kaikki, mitä tosta hypejunasta tuli, vaan toi on tällä hetkellä, mitä Twitch näyttää tuloja. Nyt mä pureskelen kyllä tämän jo. Tää oli aika inhoittava. Rehellisesti sanottuna toi viimeinen, niin muutaman minuutin aikaan, niin alkoi kyllä polttelemaan. Tulin kesken juttuja, niin mikäs Jutska sulla on meneillä? Hei! Tervetuloa Lafleur paikalle. Otetaan vielä tähän ikkunaan, niin näette ehkä. En tiedä, riittääkö kameran tarkkuus hikikarpaloihin, mitä tuossa tuli, mutta meillä on täällä siis 1000 Twitch-seuraajan spesiaali menossa. Se tuli tossa joku, ei sitä nyt ehkä ihan kuukautta, mutta muutama viikko sitten täyteen ja lupasin, että sitten pidetään tämmönen 1000 minuutin mittainen striimiä. Ja sitä nyt vedellään. Aika näkyy tossa, mitä on jäljellä. 16 tunnista ja 40 minuutista lähettiin. Ja alaspäin mennään koko ajan. Herranjestas. Ja sitten myöskin nyt marraskuun aikana on tulossa paljon mun kanavalle semmoista kontsaa, missä pelataan uusia pelejä ja hyviä pelejä ja odotettuja pelejä ja kaikkia muutakin, niin yritän olla oikein aktiivinen, niin nyt marraskuun aikana niin kaikki YouTubessa ja Twitchissä tulleet tulot mulle niin lahjoitetaan tuohon joulupuukeräykseen, eli kerätään potti ja sitten paikallisessa supermarketissa on semmonen joulukuusi, missä on lapset kirjoitellut sitten lahjoja tai lahjatoiveita. Niin sitten käydään sillä potin hinnalla ostelemassa niitä lahjoja sieltä, ottamassa niitä kortteja sieltä kuusesta ja käydään ostamassa ne lahjat ja viedään sinne kuusen alle ja ne sitten jaetaan sitten tämän järjestön kautta sitten näille lapsille nämä lahjat, niin sillä tavalla tehdään hyvää nyt sitten koko marraskuun vuotoilla ja joulukuun alussa sitten käydään nämä ostot tekemässä ja lahjoitus tekemässä ja katsotaan paljonko saadaan sitten kerättyä. Ja kiitos Lafleur. Sieltä tärähti heti myöskin kanavaseurantaa, eikö anteeksi tilaukseen. Ja Lafleur, jos et ole kanavaa vielä YouTuben puolella seurannut tai tilannut, niin käy sielläkin ihmeessä seuraamassa. Tai tilaamassahan se on YouTuben puolellakin se virallinen termi, mutta joka tapauksessa se ilmainen seuraamishomma. Koska haluaisin siellä päästä myöskin siihen 2000, niin yritän kannustaa teitä myöskin aina kun tulette tänne kanavalle seuraamaan ja muuta, niin muistakaa myöskin YouTuben puolella seurata, että päästä siihen 2 tonniin sielläkin. Siellä ollaan 1800 menossa, niin ei ole enää paljosta kiinni. Ja äsken täällä hurjasteltiin näiden lahjoitusten kanssa, me saatiin varmaan, no siis varmasti veikkaan, että lähemmäs 100 € äsken tuli lahjoituksia tossa noin. Kiitos Lafleur vielä tosta supista myöskin, jos et muistanut äsken sua. Niin siihen sitten lupasin, että vedetään tällainen maailman kirpein turkinpippuri challenge ja äsken se tuossa tempastiin ja siitä syystä on nyt vähän hikiä räkännokassa ja kaikkea muuta. Sitä sitten tässä suoriteltiin kun olit tulossa. Pukkaa ihan oikeesti vähän hikiä. Oli joo, mutta käy varmaan niistämässä myöskin. Mulla on suu niin tosta kirpeydestä semmosessa, tiedätkö, niin olisit laittanut, miten se nyt vois kuvailla? Niin olisit laittanut ruokalusikallisen suolaa suuhun, joka sitten vielä niinku kirvelee ja polttelee niinku hitalaissa ja on semmonen niinku vähän semmonen olo. Jos otetaan tähän nyt tämmönen lyhyt vielä yhteenveto noista karkeista, niin se ensimmäinen, se vihreä, oli mun mielestä vaan pahan makuinen. Oli se kirpeä, mutta pahan makuinen. Sanoisin, että kirpeydeltään samaa tasoa kuin tosiaan joku missääks karkki siinä alussa, kun sä laitat sen suuhun. Ja
Sitten se keskimmäinen oli ihan itse asiassa yllättävän hyvän makuinen, se sitruunakarkki. Niin se maistui niinku oisit sitruunamehua juonut tai jotain sellaista. Ei limettimehu on vielä parempaa, mutta sitruunamehua olisit juonut. Ja sitten toi viimeinen karkki, niin se oli niinku raju kirpeä silleen, että se viimeinen niinku, se tuli se kirpeys sieltä vielä ehkä sen minuutin parin jälkeen, kun sitä piti suussa. Että siinä oli oikeasti jo vähän semmoista, että sitä ei kaikki välttämättä pysty syömään kyllä. Oho. Mutta nyt hei, mä käyn niistämässä, pyyhkimässä vähän nenääni, niin jatketaan sitten taas pelailuja. Kiitoksia valtavasti kaikille.